Korpi Foresta taavutusta ja tervehdys. Hei, täällä ollaan Joensuun areenalla laatupäivystyksen messissä katselemassa ja osallistumassa Finean 22 messuille. Tosi hyvä pössis ollut täällä näin ja erittäin makeita kohtaamisia ihmisten kanssa. Ja se mitä tässä on tänään ajatellut, että on nämä kaikki messut on aika kuormittavia, miten tämä palautuminen täällä oikein onnistuu. Onneksi meillä on ollut täällä niin kaksi tiimiä standilla, se auttaa paljon, pystyy ottaa muutamia hetkiä tämmöisiä pieniä taukoja tässä näin. Kaikki, ketkä niin messulla on ollut ja pitää standin tietää, että on aika kuormittava. Miten sä tai teidän organisaatiossa on hoidettu nämä niin messujen palautumishetket? Tämmöisellä ajatuksella tänään. Tavutosta kiittää. Moikka!